Luukkaan evankeliumista luvusta 8. Luukas 8. Ja jae 18. Se jae lukee tällä tavalla. Tämä on itse asiassa aika pelottava jae, mitä Jeesus sanoi. Hän sanoi näin, että katsokaa siis, miten kuulette. Sillä sille, jolla on, annetaan, mutta siltä, jolla ei ole, otetaan pois sekin, minkä hän luulee itsellään olevan. Okei, apua. Siis niin kuin tarkoittaa sitä, että jos hän luulee itsellään olevan, no siis sehän, mistä mä tiedän, onko mulla vai ei. Mistä mä tiedän, luulenko mä vai ei. Siis tämähän on hirveän pelottava sillä tavalla, koska Jeesus ei siinä hirveästi ruvennut selittelemään sitä, että mitä hän tarkoitti. Että milloin sulla ei on ja milloin sulla ei ole. Niin tämä on niin kuin semmoinen, kun mä luen, niin se on tosiaan niin kuin karvat nousee pystyyn. Ja mulla on niitä paljon. Okei. Mutta tässä onkin jännä juttu. Joo. Nyt onkin jännä juttu, että mikä on, siis tietysti Jeesus sanoi tuossa ensin, että katsokaa miten kuulette, koska se on tärkeä se, että me kuullaan sillä tavalla, mitä Jumala haluaa kuulla, mutta taas tässä on se, että okei, no millä tavalla sitten pitää kuulla. Ei Jeesus sitäkään taas selittänyt. Mutta nämä sopii hyvin yhteen. Me mennään katsomaan Matteus 5. Tämä sopii hyvin yhteen täällä Vuorisaarnan alussa. Siellä, mä luen jakeessa 3. Niin tämä jae, siellä Jeesus sanoo, että autuaita ovat hengellisesti köyhät. Siis Matteus 5, jae 3. Matteus 5, jae 3. Matteus 5, jae 3. Jeesus sanoi, että autuaita ovat hengellisesti köyhät, sillä heidän on taivasten valtakunta. Ja tässä me käytetään läpi monen kertaa aikaisemminkin, mutta nimenomaan, että millainen on hengellisesti köyhä. Siis sehän ei tarkoita henkisesti köyhä, niin kuin ei mainita nimeä. Mutta siis se tarkoittaa siis hengellisesti köyhä. Siis jos puhutaan rahallisesti köyhästä, niin se on semmoinen, jolla ei ole tarpeeksi rahaa. Sillä ei ole riittävästi siihen, mitä se haluaisi. Sillä ei ole riittävästi. Hengellisesti köyhä on se, joka haluaisi olla hengellisempi, mutta hän kokee, että hänellä ei ole. Hänellä ei ole tarpeeksi. Niin. Siis hän kokee niin kuin olevansa vajavainen Jumalan edessä. Se on hengellisesti köyhä. Ja Jeesus lupasi tässä, että hei, sen kaltaisten on Jumalan valtakunta. Autuaat ovat hengellisesti köyhät, sillä heidän on taivasten valtakunta. Ja tässä on justiinsa verrattuna tuohon ensimmäiseen Luukkaan jakeeseen, mitä me luettiin Luukas 8, ja Luukas siellä luettiin se, niin siellä joku luuli, että hänellä on paljon. Hän luuli, että hän on hengellisesti, hänellä on paljon enemmän hengellistä kuin jollakulla muulla. Ja Jeesus sanoi, että joka luulee, että hänellä on, niin häneltä otetaan pois sekin, mikä hän luulee itsellään olevan. Mutta tässä kohtaa on nimenomaan just se, että joka on hengellisesti köyhä, hän ei luule, että hänellä on paljon. Hän ei luule. Ja se on justiinsa se, että se on justiinsa siellä ihminen, joka on hyvässä paikassa Jumalan suhteen. Että hän ajattelee itsestään ja hän ajattelee, että kyllä mä tahtoisin olla lähempänä Jumalaa. Mä vaan jotenkin en pysty
vääntämään sitä itsestäni. Mä tahtoisin olla lähempänä Jumalaa. Ja se on, ja Jeesus sanoo, ja mä luen tässä tämän toisenkin jakeen, jae 6. Siis Matteus 5 jae 6. Autuaita ovat ne, jotka isoavat ja janoavat vanhurskautta. Siis tämä niin. Autuaita ovat ne, joilla niin on se, että mä haluan olla Jumalalle, vanhurskautta, mä haluan olla niin kuin Jumalalle mieluinen. Mä haluan sitä. Siinä ei sanota, että autuaita ovat ne, jotka ovat vanhurskaita. Siinä sanotaan, että autuaita ovat ne, jotka kaipaavat olla vanhurskaita. Jotka haluaisivat olla, joo. Se on niin kuin, mä mietin vaan sillä, niin kuin, sillä tavalla, että joku lapsi, tai no ehkä ihan pieni lapsi, mutta sellainen lapsi, niin se voisi tulee äitienpäivä, niin se haluaisi tehdä äitille jotain tosi hienoa, mutta kun se ei osaa tehdä niin kauan, se tietää, ettei se osaa tehdä niin kauniita kortteja, se tietää, että se ei osaa vaikka leipoa niin hyvää pullaa kuin äiti leipoo, se tietää sen. Se haluaisi tehdä äidille näitä hyviä asioita. Mutta kun se äiti saa, mitä se lapsi on tehnyt, kyllä te tiedätte, ne jotka olette äiti, tiedätte kuinka mieluisa se on. Siis se kortti, joka on tosiaankin se on kaukana taiteilijan tekemästä. Ei se lapsi osaa niin hyvin piirtää, mutta se on tosi mieluisa. Ja samalla tavalla, kun tässä sanotaan, että autuaita ovat ne, jotka isoavat ja janoavat vanhurskautta, niin ne ovat mieluisia Jumalalle, jotka haluavat olla Jumalan lähellä. Ja siinä on se lupaus, sillä heidät ravitaan. Jumala tekee heistä vanhurskaita. Hän tekee heistä ei mitään vähän vanhurskaita, vaan tosi vanhurskaita. Niin. Ja tämä on just se paikka, jo. Kun tuossa Luukas 8, kun mä aloitin siellä, että katsokaa miten kuulette. Katsokaa miten kuulette on justiin se, että kun mä kuulen täällä, kun pastori Toni tuossa puhuu kohta ja mä kuuntelen sitä ja se lukee, niin se lukee sieltä semmoisia jakeita, jotka mä tiedän jo. Niin mä tiedän, mä oon kuullut nuo jakeet jo. Mä voin tuossa kun mä kuuntelen, niin se, näette mun ilmeestä. Mutta siis ihan oikeasti mä tarkoitan sitä, jos mä kuulen tämän sillä tavoin, ei Jumala, siis silloin Jumala näkee, että en mä ole kauhean kinnokas kuuntelemaan, en mä ole nälkäinen sen sanan suhteen. Ja jos mä en ole nälkäinen sen sanan suhteen, niin ei Jumala haluakaan antaa kauheasti sitten mulle sitä. Mutta jos mä tuun tuohon noin ja mä kuuntelen sitten, niin jos mä kuuntelen sitä ja mä haluan ymmärtää enemmän, mä haluan kuulla niissä sanoissa, mitä Jumala puhuu, niin silloin Jumala ravitsee mua. Ja se on justinsa se, että kun siellä Luukkas sanottiin, että katsokaa miten kuulette, katsokaa miten kuulette, niin siinä siis Luukas 8:18, että jolla on, sillä jolla on annetaan, mutta sillä jolla ei ole, otetaan pois sekin, minkä hän luulee itsellään olevan. Niin siinä on just se, että jos mulla on sanan nälkä, jos mulla on vanhurskauden nälkä, niin mä en välttämättä itse sitä huomaa, mutta Jumalan silmissä mulla on. Silloin mulla on. Mutta jos mä luulen, että mä oon parempi kuin muut, niin silloin Jumala tietää, että mulla ei oikeasti ole, koska mun on parempi ehkä lopettaa tähän, koska tämä on vaan esipuhe. Mutta siis oikeasti se, että katsokaa miten kuulette, niin se on nimenomaan se, että jos mä huomaan, että tämä tuntuu hevoselta, että joo, kyllä mä näitä tiedän, niin silloin meidän on syytä miettiä se, että ollaanko me kuulemassa Jumalaa, ollaanko kuulemassa Jumalaa oikein. Jos me mietitään sitä ja me halutaan oppia hänestä lisää,
silloin hän antaa meille ja silloin me kuullaan oikein. Mutta jos me ajatellaan, että ei tämä nyt ole, ei tämä kasvata, ei tämä opeta mua yhtään, niin silloin Jumala ei voi antaa meille enempää. Aamen. Mä puhun jo vähän liikaa. Luen täältä Roomalaiskirje, luku 14. Luen siitä 12 jaetta alusta. Heikkouskoista hoivatkaa rupeamatta väittelemään mielipiteistä. Toinen uskoo saavansa syödä kaikkea, mutta toinen, joka on heikko, syö vihanneksia. Joka syö, älköön halveksiko sitä, joka ei syö, ja joka ei syö, älköön tuomitko sitä, joka syö, sillä Jumala on ottanut hänet hoivaansa. Mikä sinä olet tuomitsemaan toisen palvelijaa? Oman isäntänsä edessä hän seisoo tai kaatuu, mutta hän on pysyvä pystyssä, sillä Herra on voimallinen hänet pystyssä pitämään. Toinen pitää yhden päivän toista parempana, toinen pitää kaikki päivät yhtä hyvinä. Kukin olkoon omassa mielessään täysin varma. Joka valikoi päiviä, se valikoi Herran tähden, ja joka syö, se syö Herran tähden, sillä hän kiittää Jumalaa. Ja joka ei syö, se on Herran tähden syömättä ja kiittää Jumalaa. Sillä ei kukaan meistä elä itsellensä, eikä kukaan kuole itsellensä. Jos me elämme, niin elämme Herralle, ja jos kuolemme, niin kuolemme Herralle. Sen tähden elimmepä tai kuolimme, niin me olemme Herran omat. Sillä sitä varten Kristus kuoli ja heräsi eloon, että hän olisi sekä kuolleiden että elävien Herra. Mutta sinä, minkä tähden sinä tuomitset veljeäsi? Taikka sinä toinen, minkä tähden sinä halveksit veljeäsi? Sillä kaikki meidät asetetaan Jumalan tuomioistuimen eteen. Sillä kirjoitettu on, niin totta kuin minä elän, sanoo Herra, minun edessäni pitää jokaisen polven notkistuman ja jokaisen kielen ylistävän Jumalaa. Niin on siis meidän jokaisen tehtävä Jumalalle tili itsestämme. Joo, katsotaan tästä alusta tätä luku 14 ja 1. Heikkouskoista hoivatkaa rupeamatta väittelemään mielipiteistä. Eri mieltä. Se hoivaaminen on sitä, tarkoittaa, että me otamme joukkoon mukaan, eli me hyväksymme myös epävarman ihmisen. Ja itse asiassa toi Novumi määrittelee tämä heikkouskoinen näin, että hän on sellainen kristitty, joka on yliherkkä ja joka ei osaa punnita tasapuolisesti eri näkökohtia, kun on ratkaistava, mikä on tärkeätä ja mikä vähemmän tärkeätä. Voi olla, että heikko uskoinen myös on sellainen, joka vähän tuomitsee ihmisiä. Ja tuossa aikaisemmin puhuttiin muun muassa haureudesta. Eli kaikilla tapaa voi olla epävarma ihminen ja tällaiset on tervetulleita meidän uskovien joukkoon sellaisena kuin hän on. Ja se oli heikko usko sitten rupeamatta väittelemään mielipiteistä. Se on kanssa välillä vähän vaikeaa, kun tuntuu, että mullakin on oikein hyviä mielipiteitä. Mä luen Kalevi Lehtinen sanoo niin hienosti, että joskus tuntuu, että monille kristityille, varsinkin teologeille, on paljon tärkeämpää olla oikeassa kuin olla Jeesuksen opetuslapsi. Loppujen lopuksi oikeassa oleminen ei kuitenkaan auta ketään. Jumalan edessähän me olemme kaikki väärässä. Tärkeintä on, että Jeesus on elämämme keskus. Näin se niin kuin on. Mä sitä jäin miettimään sitten, että minkälainen olisi semmoinen kristillinen yhteisö, minne oikeasti saisi tulla, niin kuin ihmiset vois tulla ja kokea itsensä, että on hyväksytty ja ihan sellaisena kuin on. Ja miten me sitten
voisimme hyväksyä heidät ja ottaa vastaan, niin se on semmoinen olisi, mä en tiedä onko semmoista kristillistä yhteisöä olemassakaan, mutta se olisi semmoinen ideaali, että me ottaisimme joukkoon erilaisia ihmisiä, eri värisiä ja ihan mitä tahansa. Kaikki on niin kuin tervetulleita. Hyväksymme heidät joukkoon. Niin kuin ne Jeesuksen opetuslapsetkin olivat hyvin erilaisia ihmisiä. Ja kumminkin niin kuin ne oli Jeesuksen valitsemia opetuslapsia. Siinä on semmoinen, mitä sopii niin kuin pohtia mielessä. Tässä pätkässä niin korostuu aika paljon nyt niin kuin syöminen ja juominen ja puhutaan niistä niin kuin ehkä enemmän ja katsotaan myös vähän, mikä se meidän suhde nyt sitten mustaan makkaraan esimerkiksi on. Itse asiassa on semmoisia asioita, että niin kun mä luen tuosta Kolossalaiskirja 2.16, että se on semmoinen myös oman tunnon asia. Kolossalaiskirja luku 2 ja 16 sanoo, että älköön siis kukaan teitä tuomitko syömisestä tai juomisesta, älköön myös minkään juhlan tai uudenkuun tai sapatin johdosta. Ja sitten Kolossalaiskirjan luku 2 ja 20-21 mä vielä luen. Jos te olette Kristuksen kanssa kuolleet pois maailman alkeisvoimista, miksi te ikään kuin eläisitte maailmassa, sallitte määrätä itselleni säädöksiä, älä tartu, älä maista, älä koske. Joku ihminen, toinen ajattelee, että kahvi on hirveän melkein niin kuin huumetta, jos ei saa juoda kahvia, että pitää juoda teetä ja tämmöisiä, mutta oikeasti emme me ole täällä seurakunnassa pitämässä terveydellisiä luentoja. Me olemme täällä kertomassa Jeesuksesta. Sitten tietysti mitä Raamattu sanoo. Tässäkin puheessa varmaan tulee jotakin tähän liittyvää. 1. Timoteuksen kirja luku 4. Sieltä alusta mä luen. 1. Timoteuksen kirja luku 4. Luen siitä alusta. Mutta henki sanoo selvästi, että tulevina aikoina moniaat luopuvat uskosta ja noudattavat villitseviä henkiä ja riivaajien oppeja. Valheenpuhujain ulkokultaisuuden vaikutuksesta, joiden omatunto on poltin raudalla merkitty ja jotka kieltävät menemästä naimisiin ja nauttimasta ruokia, mitkä Jumala on luonut niiden nautittavaksi kiitoksella, jotka uskovat ja ovat tulleet totuuden tuntemaan. Sillä kaikki, minkä Jumala on luonut, on hyvää, eikä mikään ole hyljättävää, kun se kiitoksella vastaan otetaan. Sillä se pyhitetään Jumalan sanalla ja rukouksella. Sitä roomalaiskirjasta luen vähän sitä, mitä mä luin, niin muutaman jakeen sinne eteenpäin. Roomalaiskirja luku 14, jakeet 13-15. Älkäämme siis enää toisiamme tuomitko, vaan päättäkää pikemmin olla panematta veljenne eteen loukkauskiveä tai langetusta. Minä tiedän ja olen varma Herrassa Jeesuksessa, ettei mikään ole epäpyhää itsessään, vain ainoastaan sille, joka pitää jotakin epäpyhänä, sille se on epäpyhää. Mutta jos veljesi tulee murheelliseksi ruokasi tähden, niin sinä et enää vailla rakkauden mukaan. Älä saata ruoallasi turmioon sitä, jonka edestä Kristus on kuollut. Eli tässä nyt tämä, ettei tehdä loukkauskiveä veljelle tai sisarelle, niin no, jos mulla tulee muslimipariskunta vaikka kylään, niin en siellä niin kuin tarjoa, kun tiedän etukäteen, että niin kuin sianlihaa ei syö, niin sitten
mä en tarjoa semmoista, tai jolla on alkoholin kanssa ongelmia, niin en tarjoa punaviiniä. Ja nämä on tämmöisiä, niin kuin, voi niin kuin maalaisjärjellä ajatella, että ihminen voi tosiaan käyttää ihan maalaisjärkeä, että ei ala niin, että okei, että minulla on nyt oikeus syödä mitä lihaa mä haluan, tulee tänne ketä tahansa, tai minulla on oikeus juoda viiniä, tai minulla on oikeus tuolla kulkea kauniina naisena minihamessa ja vähissä vaatteissa tuo kesällä. Mulla on oikeus siihen. Mutta kyse on siitä, tässä puhutaan tästä, että miten se loukkaa. Voi tulla loukkauskiveksi niin kuin jollekin veljelle ja sisarelle, niin että hän niin kuin lankeaa syntiin. Esimerkiksi alkaa ryyppäämään tai mitä tahansa hänellä on. Eli vaikka meillä on oikeuksia tehdä sitä sun tätä, niin ei ole aina järkevää käyttää niitä oikeuksia, vaan voi rakastaa sitä lähimmäistä ja olla käyttämättä oikeutta ja ihan maalaisjärjellä ottaa huomioon se toinen ihminen. Ei tarvitse olla niin kuin käynyt mitään koulua niin kuin ymmärtääkseen semmoisia ihan niin kuin ihan ymmärrätte, että ei ihan vaan jokainen tietää tämmöisiä asioita oikeasti. Mutta tämä maailma, missä niin kuin nämä oikeudet nyt on sillä nostettu järjen yläpuolelle, niin tämä asia niin kuin pitää myös puhua, koska kaipaamme semmoista tervettä maalaisjärkeä. Se on nyt tästä maailmasta jonnekin kadonnut. Roomalais 14, muutama jae vielä sieltä pidempää. Roomalaiskirjan luku 14, jakeet 19-20. Eli tässä on se nyt pointti. Niin tavoitelkaamme siis sitä, mikä edistää rauhaa ja keskinäistä rakentumistamme. Älä ruoan tähden turmele Jumalan työtä. Kaikki tosin on puhdasta, mutta sille ihmiselle, joka syö tuntoansa loukaten, se on pahaa. Ja sitten 2:2-2:3 vielä. Pidä sinä itselläsi Jumalan edessä se usko, mikä sinulla on. Onnellinen on se, joka ei tuomitse itseään siitä, minkä hän oikeaksi havaitsee. Mutta joka epäröi ja kuitenkin syö, on tuomittu, koska se ei tapahdu uskosta, sillä kaikki mikä ei ole uskosta on syntiä. Eli toiminta myös, no okei, jos mä nyt vaikka mustamakkara, jos ajatellaan, että joku sanoo, että siinä on niin kuin verta, että sitä ei voi kristitty syödä, no se on oman tunnon kysymys. Se on oman tunnon kysymys. Me kristityt olemme täydellisesti vapaita. Me olemme täysin vapaita. Se on kerta kaikkiaan siis täytetyn työn tähden. Me olemme vapaampia kuin me itse ajattelemmekaan. Et meillä on siis vapaus. Mutta ei, niin kun, me emme halua tehdä syntiä. Mutta suhteessa ruokaan ja juomaan meillä on niin se on oman tunnon asia. Jos kokee, että okei, että Uudessa testamentissa puhutaan jostain niin kuin jos verta on jossain ruoassa, ei syö, niin sitten ei syö. Koska tässä sanotaan, että jos epäilee, niin se toiminta ei nouse uskosta. Mutta jos sitten on niin kuin oman tunnon, että okei, että mä voin syödä niin kuin mitä vaan, ruokaa tai juomaa, possua, tämmöisiä asioita, puoliraakaa, puolikypsää lihaa, niin sitten jokainen yksilö sen tekee sen päätöksen, mutta kristityllä on vapaus tässä asiassa. Eli jos minä syön mustaa makkaraa, niin se ei ole minulle synti, minä voin ihan hyvin syödä. Se ei ole niin kuin mulle semmoinen, myös verilettuja mä voin syödä, kuvitelkaan. Ihan oikeasti mä voin syödä verilettuja, mutta mä ymmärrän siis, että se on osalle kristittyä, se on semmoinen, niin kuin, että ei missään nimessä. Ja se on ihan niin kuin ymmärrettävää. Tässä niin kuin sanotaankin siitä, että me emme niin kuin tuomitse toisien syömisiä ja juomisia. Että se on semmoinen oman tunnon asia. Jos mä epäilen, että onkohan tämä hyvä, niin sitten mä jätän syömättä tai juomatta. Ja niin, sama myös sianlihaa jotkut
ajattelen se terveydellisiä näkökohtiakin sen suhteen, niin ihan, se on ihan ok. Saa niin menetellä, mutta sitten niin kuin toisille se taas ei ole mikään semmoinen asia, vaan että on ihan hyvää ja ei mitään sen suhteen niin kuin raamatullisia perusteita, niin silloin se vaan täytyy niin kuin hyväksyä, että se on hänelle ok. Ei ole niin kuin sillä lailla raamatullisia perusteita niin kuin alkaa tekemään siitä lakia siitä asiasta ihmiselle, että sä et saa. Että se olisi synti syödä mustaa makkaraa tai synti syödä verilettuja. Niin mä en usko, että se näin on, vaan se on ihmisen oma tunto. Jokainen sitten, miten itse sen näkee, sen asian. Ja jos ei syö, siis tämä on niin kuin terve maalaisjärki, jos kokee, että jokainen, että onko se sopivaa, niin sitä ei niin tee. Tässä suhteessa syömiseen ja juomiseen. Suhteessa kristittyyn ja alkoholin käyttöön myös. Niin. Toinen kristitty, mua ei häiritse, jos joku kristitty vaikka juo viiniä tai jotain konjakkia. Kunhan ei nyt ole ryyppäämään. Mutta mulla on tietysti Jumala, mun tapauksessa Jumala otti multa semmoinen halun pois silloin, kun mä tulin uskoon. Ei ole niin kuin mitään tarvetta, mutta en mä katso kierro. Jos joku saunassa ottaa saunaoluita, niin ottakoon. Mitä se ei ole niin kuin. Mutta jos se on sitten vieressä, tulee saunan lauteelle, istuun kaveri, jolla on ollut haasteita niin kuin vaikka oluen kanssa, niin eihän siellä parane olutta ottaa. Mä mainitan nyt, en minä ole vuoden 2010 jälkeen siis ottanut tämä asia. Ja muutama raamatun kohta. Ensimmäinen Korintalaiskirja 10 ja 31 sanoo, että söittepä siis tai joitte tai teittepä mitä hyvänsä, tehkää kaikki Jumalan kunniaksi. Ja sitten ensimmäinen Korintalaiskirja 8:9. Katsokaa kuitenkin, ettei tämä vapautenne koidu heikoille loukkaukseksi. Eli kyllä mä niin kuin tässä niin kuin tänään niin kuin nostaisin sen terveen maalaisjärjen niin kuin esille. Et jokainen niin kuin ymmärtää. Roomalaiskirja 14 ja 17 kanssa sillä ei Jumalan valtakunta ole syömistä ja juomista, vaan vanhurskautta ja rauhaa ja iloa pyhässä hengessä. Tavoittelemme sitä, mikä edistää rauhaa ja keskinäistä rakentumista. Se ei ole niin kuin vaikea asia. Voimme myös taipua niin kuin toisen lähimmäisen hyväksi. Se on lähimmäisen hyväksi. Se on niin kuin rakkautta. Rakkautta kuolla omille tarpeille toisen ihmisen hyväksi. Se on kaunista. Se on kaunista, semmoinen. Ja sitten jakeessa 9-10 puhutaan, sillä sitä varten Kristus kuoli ja heräsi eloon, että hän olisi sekä kuolleiden että elävien Herra. Mutta sinä, minkä tähden sinä tuomitset veljeäsi, taikka sinä toinen, minkä tähden sinä halveksit veljeäsi, sillä kaikki meidät asetetaan Jumalan tuomioistuimen eteen. No tässä ei ole jostain syystä tässä niin kuin ei puhuta niin kuin Kristuksen tuomioistuimesta, Peema-istuimesta, vaikka niin kuin toi King James-versio ja suomalainen 1700-luvun käännös puhuu niin kuin Kristuksen tuomioistuimesta. Mutta mä uskon, että silti, että tässä on kyse siitä, vaikka siinä puhutaan Jumalan tuomioistuimesta. Mutta yhtä kaikki on siinä, että Jumala on asettanut Kristuksen tuomariksi. Ja me ollaan kaikki siis kristityt, joka uskoo Jeesukseen, on tämä tempauksen jälkeen on tämä Peema-istuin, Kristuksen tuomioistuin. Ja uskon, että ei sitten muuta tuomioistuinta tule enää meille kristityille. Ja sielläkään Peema-istuimessa, Kristuksen tuomioistuimessa, niin on lähinnä tämmöinen palkkioistuin. Toiset saa jotakin
kruunuja tai asemia tai tehtäviä siellä Jeesuksen kanssa, miten onkaan. Mutta siellä ei enää ole mitään semmoista, että voisi jonnekin kadotukseen joutua, koska ne, jotka on Kristuksen ruumis, seurakunta, morsian, temmataan sinne, niin saavat aina olla Herran kanssa. Siellä sanotaan niin Tessalonikalaiskirjeessä, aina saa olla Herran kanssa. Ei ole mitään eroa niin kuin enää niin kuin Jeesuksesta. Se on mahtavaa. Kaikki meidät, niin tässä puhutaan niin kuin heikko ja vahva uskoisista, tosiaan tässä asetetaan Jumalan tuomioistuimen eteen. Tässä puhutaan uskovista, heikko ja vahva uskoisista. Ja heikkouskoiset on niitä, joita me toivotaan myös, että otetaan vastaan meidän yhteytemme seurakunnassa. Ja sitä voi niin kuin miettiä ja pohtia sitä, että miten me hyväksymme erilaisia ihmisiä meidän joukkoomme. Niin, että me emme ala osoittelemaan tai että emme ala niin kuin syyllistämään tätä ihmistä, vaan jotenkin, että ihmisillä olisi hyvä olla. Koska mä tiedän, että on semmoisia ihmisiä, esimerkiksi tiedän yhden tapauksen, joka on homoseksuaali ja uskova, mutta hän ei voi mennä seurakunnan kokouksiin, koska hän pelkää, ja hän on kokenut, että hän joutuu niin kuin tuomituksi siellä. Ja se on niin kuin todella surullista. Se on ihan hirvittävän surullista, että niin on. Mutta se olisi niin ihanaa, että vois ihmiset tulla niin kuin sellaisena kuin on ja annetaan heille tilaa ja että he vois vaan olla ja kuunnella niin kuin Jumalan sanaa. Se on semmoinen ideaali, mitä toivoisi olevan. Katsotaan vähän pikku kertaus tähän roomalaiskirjan luku 14 alkuun. Siinä roomalaiskirjassa luvussa 2 muuten puhutaan kanssa tuomitsemisesta. Katsotaan vähän siitä. Niin. Jumalan tuomio on totuudenmukainen niille, jotka sen kaltaisia tekevät. Mä luen tästä alusta pari jaetta. Sen tähden sinä, o ihminen, et voi millään itseäsi puolustaa. Olitpa kuka hyvänsä, joka tuomitset, sillä mistä toista tuomitset, siihen sinä itsesi syypääksi tuomitset, koska sinä, joka tuomitset, teet samoja tekoja. Ja me tiedämme, että Jumalan tuomio on totuudenmukainen niille, jotka sen kaltaista tekevät. Vai luuletko ihminen, sinä, joka tuomitset niitä, jotka sen kaltaisia tekevät, ja itse samoja teet, että sinä vältät Jumalan tuomion, ja niin poispäin siitä eteenpäin. Mutta tässä roomalaiskirjan luku 14 pätkässä on lähinnä tämä, nyt nousi tämä syöminen ja juominen tässä esille, ja se, että kun Jumala hyväksyy ihmisen, niin eikö sitten uskova hyväksy, sitten jätettäisiin se tuomitseminen sitten Jumalalle. Mäkin monesti haluan olla niin kuin oikeassa, niin kuin tuossa Kalevi Lehtisen pätkässä, että me ollaan kumminkin kaikki väärässä, mutta se on niin ihanaa olla oikeassa. Joku on joskus puhunut jostain oikeassa olemisen synnistä. En tiedä, onko semmoista, että on niin kuin pakko olla. Kaikki on hyvin, jos kaikki on samaa mieltä kuin minä. Mutta niinhän tuossa sanottiin ihan alussa, että rupeamatta väittelemään mielipiteistä. Joo. Ei tässä sen enempää tänään, niin rukoillaan tässä vielä. Joo, kiitos Jeesus tästä sanasta ja kiitos Herra, että sä oot antanut meille ihan terveen maalaisjärjeä, jolla ajatella tämmöisiä asioita kuin syöminen ja juominen ja juhlapäivät myös. Ja kuinka me kunnioitamme veljiä ja sisaria, kunnioitamme eri seurakunnissa
olevia myös tapoja, jos ne on erilaiset kuin meillä ja täällä. Ja auta meitä kasvamaan ja minua myös siitä, että kestäisimme myös kuulla erilaisia ihmisiä ja heidän mielipiteitään, Herra. Ja annamme, niin kuin voimme kertoa Jumalan sanan mukaisesti asioita kaikissa tilanteissa, mihin me joudutaan, niin kuin tinkimättä yhtään siitä täytetyn työn sanomasta, koska se nyt on ihan tämä Raamatun ydinasia. Joo, kiitos Jeesus kaikesta. Aamen.